Ragtails laittoi ilmeisesti pillit pussiin ja bändi pieneni yhdellä jäsenellä ja Plant My Bones sai sitten alkunsa, niin mitä siinä varsinaisesti sitten tapahtui? Me ruvettiin siinä niin 2020 vuoden keväällä niin miettimään, että ennen kuin meillä oli aikomus, että me haetaan kouluihin ja lähdetään pois täältä meidän niin kuin, kotikaupungista Ylivieskasta ja sitten mietittiin vähän silleen, että halutaan ottaa askel eteenpäin tässä touhussa ja että mitä me kaikki ylipäätään halutaan niin kuin tulevaisuudelta tässä bändissä ja näin. Ja sitten niin kuin selvästi tavallaan yksi jäsen meistä ei ollut ehkä niin kuin ihan samalla viivalla meidän kanssa. Ja me päätettiin sitten, että me jatketaan kolmestaan tätä touhua. Ja sitten eteenpäin me ollaan tehty niin kuin triona musaa, mutta meillä on kuitenkin aikomus, että niin kuin sit, kun mennään keikalle, niin meillä on sitten niin kuin basisti. Että mehän, aina kun me tehdään kolmestaan biisejä, niin yleensä minä olen aina basson varressa ja hoitelen sitä puolta samalla siinä niin kuin sävellysprosessissa. Mutta keikoille me halutaan sitten niin kuin keikkaileva basisti kumminkin mukaan. Millä meiningillä tätä uutta bändiä lähdettiin tekemään? Eli oliko teille heti mielessä, että niin kuin tuleeko paljon muutoksia itse siihen musiikkiin? Silloin just keväällä, aika lailla reilu vuosi sitten, niin lähdettiin aika lailla vaan tekemään tälleen vähän pienemmällä porukalla biisejä. Että se oli ihan vaan sillä mielellä, että osittain se oli myös sitä, että oli tätä koronaa ja ei oikein voitu mennä oikein muuhallekaan mihinkään päin Suomea. Tai niin kuin Jenna esimerkiksi asui silloin jo Tampereella jo sen vuoden, niin sitten oltiin kaikki Ylivieskassa yhtäkkiä ja lähdettiin sillä mielellä, että lähdetään tekemään musiikkia ja kokeillaan vaikka saataisiko me kolmestaan tehtyä. Ja se vähän niin kuin lähti siitä sitten laukalle uudella tahilla, niin innostuttiin siinä vaiheessa tästä uudesta asetelmasta. Joo, tämä on koko ajan menossa niin kuin progeempaa suuntaan tämä meidän tekeminen. Että ehkä sitten se meidän entisen jäsenen lähdön myötä myös sit otettiin vähän semmoinen niin kuin kokeellisempi vaihe silmään. Ja sitten aika retro-rockia alun perin se. Ja aikaisempi musiikki ehkä enemmänkin, että nyt tuli sitten semmoista ehkä hieman raskaampaa ja ehkä jopa modernimpaa soundia sitten osittain sekaan. Jep. Ja ehkä, että me ollaan aika pitkään etitty sitä meidän suuntaa, että me ollaan yritetty kaiken maailman retroilua sun muuta niin kuin kokeilla tässä eri niin kuin tuottajien kanssa. Ja aika paljon myös niin kuin meidän edelliset tuottajat on niin kuin vaikuttanut siihen, että miltä me kuulostetaan. Ja sitten jotenkin tämän niin kuin meidän uuden suunnan myötä sit tavallaan me ollaan päätetty, että me halutaan niin kuin tehdä mahdollisimman paljon itse, että me kuulostetaan mahdollisimman paljon niin kuin siltä, mitä me ollaan ja mitä me halutaan olla, eikä me jätettiin ne kaiken maailman retroilut sun muut niin kuin veksi, että katsotaan, että mikä se meidän niin kuin oma juttu on, ja sitten siitä tavallaan muodostui se Plant My Bones ja tämä meidän niin kuin uusi musiikillinen tyyli. Toi eka levytys, eli toi Stage 1.0 tuleekin sitten ensi kuussa jo ulos, eli sen, onko se sitten, että syntyykö nämä biisit tuossa niinku vuoden aikana sitten? Joo, aika lailla. Et kaksi niistä biiseistä oli sellaisia, mitä me oltiin tavallaan niinku tehty jonkinlaiset versiot niistä jo silloin, kun me oltiin vielä Wagtails. Mutta ne on vähän niinku sovitettu uudelleen, varsinkin siinä äänitystilanteessa sitten. Tuolta netistä luin, että pääsitte ja sanoitkin siitä äsken vähän, että pääsitte nyt sitten toteuttamaan itseäni noissa äänityksissä ilman niin kuin tuottajaa tai teknikoita, niin kerrotteko vähän lisää noista äänityksistä sitten? Äänityksethän aloitettiin rumpujen äänityksellä Tampereella. Meillä oli siellä Headline-studiolla meidän kanssa oli tietenkin ääniteknikko mukana ja piti huolehtia äänityksen tasoon siltä osalta kunnossa, mutta sen jälkeen sitten joulukuussa Ylivieskassa sitten äänitettiin reenikämpällä sitten omin nokkiminen sitten kitarat ja laulut ja bassot ja kaikki lisäproduktio, synähommat ja tämmöiset lisämausteet kanssa ilman
oikeastaan ketään ulkopuolista apua. Joo. Joo, ja tässä tietysti myös jonkin verran auttaa se, että mä itse opiskelen musatuotantoa ja tekemistä, niin sitten, ja me ollaan kaikki muutenkin aikaisemmin kolmestaan tehty treenisdemoja sun muita, niin sitten sit tiesi, niin kuin, että mitä lähtet tekemään. Oliko tuossa sitten niin iso muutos siihen entiseen tuossa niin kuin äänityspuolessakin? No sillä tavalla ainakin selvästi, että ollaan nyt oltu vähän pidempään aikaa kuitenkin tässä bändissä tehnyt omaa musaa. Ja varmaan nyt näissä äänityksissä meillä oli lähtöjään selvästi enemmän aiemmin äänityskertoihin verrattuna, niin jo päässä tietynlainen soundia, mitä me haluttiin. Että silloin, kun se on ollut tuottajan kanssa tekemistä, niin meillä ei itsellä ehkä siihen aikaan vielä niin selkeä ollut se homma, että miltä tämä tulee loppujaan kuulostamaan. Ja sitten tuottajalla saattaa olla vähän erilainen, niin me nyt koettiin myöhemmin, että paljon melkein selkeämmin kävi nämä äänitykset, että meillä oli aika lailla alusta alkaen yhteinen sävel siitä, että miltä me halutaan kuulostaa tätä mallia. Jep. Toi Scheme-biisi tulikin jo ulos videon kerran, niin mikä tämän biisin tarina, että onko tämä yksi niistä uudemmista biiseistä vai miten? Tämä on itse asiassa yksi ensimmäisiä biisejä, mitä me ollaan kolmestaan tehty viime keväänä, just silloin korona-aikana, kun olimme kaikki täällä neljän seinän sisällä Ylivieskassa ja viettiin paljon aikaa treenikämpällä. Ja mitenhän se meidän niin kuin biisin tekoprosessi meni? Me oltiin aika, muistaakseni se syntyi aika silleen vauhilla. Me oltiin aika sellaisella jotenkin vapautuneella ja kokeellisella meiningillä lähtiin tekemään sitä biisiä. Ja sitten jonkin verran kyllä sitten itse vasta siinä äänitystilanteessa ja silloin kun ruvettiin sitä biisiä niin kuin nauhoittaa, niin tuli silleen kaikkia pieniä sovituksellisia lisäjuttuja ja ideat nuihin, että lisätään sinne vähän synaa sekaa sun muuta, että ne tulisi tavallaan siinä meidän niin kuin jälkituotantovaiheessa mukaan. Joo, semmoinen muistikuva, mitä mulla on tuosta alkuvaiheesta just treenikämpälle, niin se oli varmaan yksi näitä kappaleita justiin, josta alkujaan tuli sellainen fiilis, että innostuttiin tekemään semmoista hyvin erilaista kappaletta, mitä aiemmin ollaan tehty silleen, että meillä oli semmoinen, me puhuttiin sitä meidän hulluttelubiisinä todella pitkään silloin, kun Lyriikat ja muut ei ollut vielä sitä nimeä päättänyt, niin se oli meidän projektinimi sille. Niin se oli sillä aika vapauttavaa saada sellainen biisi siinä vaiheessa tehtyä, kun oli vähän epävarmaa vielä, miten jatketaan. Jep. Joo, Elias, miten sulla on ylipäätään tämä uusi triona toiminen toiminut? Niin tietenkin muuttuu bändin dynamiikka niin jollain tapaa, kun itse sen otetaan pois, mutta sitten ainakin musta tuntuu, että ja ollaan varmaan kaikki oltu kolmestaan sitä mieltäkin, että ehkä sitten loppujen lopuksi kuitenkin meidän kolmen niin visio oli ehkä niin se yhteneväisin tästä porukasta, että tietyllä tapaa ehkä sitten se vapautti jonkun verran sitä biisin kirjoittamisprosessia, selkeytti ja nopeutti, ehkä teki jonkin verran jopa kivuttomampaa siitä kaikille, sitten kun tehtiin kolmestaan niitä biisejä. Niin, ehkä se, että kun meillä oli kaikilla just sellainen niin kuin yhteinen visio ja kaikki tykkää vähän silleen kokeilla ja tehdä jotenkin semmoisella, niin kuin, et ei ole mitään tavallaan semmoisia esteitä kokeilla jotain ihan erilaista tai että kenenkään ideoitakaan ei tyrmätä tai mitään, että tosi sille avoimin mielin. Niin se yhdistää kyllä meitä kaikkia, että sitten niin kuin päädytään kokeilemaan kaikkea uutta ja jännittävää.
Mites tästä sitten eteenpäin, että toi EP tosiaan tulee ulos ensi kuussa, mutta miten paljon te olette siitä sitten niin kuin siitä eteenpäin pystynyt suunnittelemaan tai halunnut ylipäätään suunnitella? Onhan meillä tällä hetkellä niin kuin noita uusia biisejä aika isokin määrä tuloilla takataskussa ja on niin kuin ihan seuraavia julkaisujakin siinä mielessä jo mietitty ja odotettukin, että päästään näyttämään vielä niitä paljon uusia hyviä biisejä, jotka ei vielä ihan ehkä ehtinyt valmiiksi tuolle EP:lle. Ja kyllä siellä on hyvää settiä tulossa vielä. Joo, me ollaan suunniteltu vielä ehkä tämän vuoden puolella tai viimeistään alkuvuodesta, niin meillä on yksi tuplasinkku myös, missä on myös rumut äänitetty siellä Headline-studiolla Tampereella samaan aikaan, kun äänitettiin noin EP:n rummut, niin meillä on ollut aikomuksissa, että varmaan tässä syksynä äänitetään se tuplasinkku. Ja tietenkin sitten on tulossa, kun me ollaan osallisena Wacken Metal Battle-finaalia, niin toivottavasti se sitten ensi vuoden kesällä sitten pääsisi soittaa sinne Nummirockiin. Ja sitten ollaan myös tuossa Global Battle of the Bandsin Suomen finaalissa, niin toivotaan, että sekin jatkuisi vielä, mutta keikoillehan tässä alkaisi pikkuhiljaa olla aika kova hinku, että toivottavasti syksyllä pääsee jo soittamaan keikkojakin sitten vihdoin ja viimein. Joo, sitä välttämättä me odotellaan ja se on ainakin mitä mä koen, että meillä on tämä pitkä aika vähän tälleen keskenään ollaan tehty aina uutta ja kehitetty tätä ilman, että ollaan vielä keikolle päästä näyttämään, niin tämmöinen näytön tarve kyllä koko ajan kasvaa silleen, että pääsee muutkin vielä joku päivä kuulemaan tätä, että mitä tämmöinen aika ja eristys on meillä saanut aikaiseksi. Ja itsellä ainakin on siitä erittäin hyvä fiilis, että kunhan pääsisi vaan esittelemään tätä juttua vielä. Jep, se pääsee.